Kesäkuun 9. päivä 1944 Puna-armeijan tykistö avasi tulen Karjalan kannaksella ja pian myös muillakin alueilla. Kyseessä oli yksi toisen maailmansodan suurimmista tulivalmisteluista. Neuvostoliiton suurhyökkäys kohti länttä oli alkanut, ja toisin kuin oltiin yleisesti odotettu, ensimmäinen isku ei kohdistunut jollekin sellaiselle alueelle, jossa vastassa olivat Saksan joukot, vaan hyökkäys käynnistyi Suomea vastaan ja hyökkäys käynnistyi Karjalan kannaksella. Se, että ensimmäisen iskun kohteena oli juuri Suomi, oli yllättävää, ja se oli yksi niistä syistä, jotka selittävät sitä, kuinka Suomi tosiasiallisesti itse asiassa tuossa vaiheessa yllätettiin. Mutta tältä osin tarina on monimutkaisempi ja sitä käsittelen toisessa videossa. Mutta oli miten oli, 9. kesäkuuta 1944 käynnistyi massiivinen tulivalmistelu ja seuraavana päivänä sitten Puna-armeijan laaja hyökkäys. Tämän hyökkäyksen myötä käytännössä tunneissa suomalaisten ensimmäisen puolustuslinjan puolustus romahti, ja siellä missä se ei romahtanut, niin muualla tapahtuneen sortumisen myötä sitten oli peräännyttävä, jotta ei olisi jääty itse sitten vihollisen saartamaksi. Tästä alkoi suomalaisten perääntyminen kohti länttä. Tässä videossa käsittelen tätä perääntymistä, siihen liittyviä tapahtumia sekä sitten sen myötä tapahtunutta Viipurin kaupungin menetystä. Viipurin kaupunki oli tärkeä kaupunki, mutta ennen kaikkea sillä oli hyvin vahva symbolinen merkitys. Mutta palataanpa sitten tähän lähtökohtiin. Mutta käydäänpä aluksi läpi kuitenkin näitä peruslähtökohtia. Siis kuten tuossa juuri totesin, niin Puna-armeijan hyökkäys oli yhtä aikaa sekä odotettu että yllättävää. Yllättävää siinä oli se, että itse asiassa itärintaman suurhyökkäystä kyllä odotettiin, mutta niin länsiliittoutuneet kuin Saksa kuin Suomikin odotti sitä, että se ensimmäinen isku annettaisiin Saksan hallussa oleville alueille etelämpänä. Mutta Stalin oli jo keväällä 1944 päättänyt, että ensi-isku itse asiassa annetaan Suomeen, ja näitä tavoitteita olen aiemmalla videolla käsitellyt. Suomalaisten tilannekuva oli kauniisti sanottuna puutteellinen. Kyse ei ollut siitä, että varsinaisesti ei olisi ollut havaittavissa varoitussignaaleja, vaan ei kyetty kokoamaan sitä kokonaiskuvaa. Ja siinä vaiheessa, kun 9. päivä massiivinen tulivalmistelu käynnistyi, 10. päivä sitten käynnistyvät laajat maahyökkäykset, niin hyökkäys itse asiassa kerkesi jatkua tuntikausia ennen kuin edes ymmärrettiin, että minkälainen skaala siinä todenteolla oikeastaan oli. Suomea vastaan oli keskitetty noin 450 000 miestä, näistä yli puolet Karjalan kannaksella sekä yli 10 000 tykistöasetta. Kun huomioidaan se, että kuinka paljon erilaisiin tuki- ja huoltotehtäviin tarvittavia joukkoja oli, niin puhumme jo määrästä, mikä lähestyy miljoonaa. Hyökkäys alkoi tosiaan massiivisella tulivalmistelulla 9.6. aamulla ja seuraavana päivänä sitten maahyökkäyksen todenteolla käynnistyessä ensimmäinen puolustuslinja murtui. Tämä ensimmäinen puolustuslinja, sen murtuminen suurelta osin kyse oli siitä, että vihollinen kykeni keskittämään asemia vastaan aivan massiivista tykistötulta, jauhamaan ne murskaksi. Maasto oli itse asiassa suurelta osin myöskin linnoittamisen kannalta hyvin haastavaa, hiekkapitoista kangasmaastoa, kun siellä sitten ne puurakenteet saadaan romahtamaan, niin jäljelle ei jää kuin matalia kuoppia, betonikorsuja ja linnoitteita neuvostoliittolaisesta propagandasta huolimatta ei ensimmäisessä linjassa kuitenkaan niin kauheasti ollut. Jälkiviisas voisi sanoa, että ensimmäinen puolustuslinja, sen puolustaminen oli jo alun alkaen monelta osin hyvinkin vaikea tehtävä. Tosiaankin suomalaisten ensimmäinen puolustuslinja romahtaa käytännössä ensimmäisen neuvostoliittolaisen laajempaan maahyökkäykseen 10. päivä kesäkuuta 1944.
Venäläiset läpäisivät Suomen ensimmäisen puolustuslinjan 10. päivä kesäkuuta 1944. Hiukan yllättäen, ainakin aikalaisten näkökulmasta, hyökkäys oli kohdistettu Suomen vahvimpia puolustusasemia vastaan, mutta kun katsotaan sitten näitä neuvostoliittolaisten suunnitelmia, keskitettyjen joukkojen määrää ja tavoitteita, niin ratkaisu oli itse asiassa sangen looginen. Nimittäin tavoitteena oli murtautua Suomen puolustuslinjan läpi ja niin, että olisi pääsy Viipuriin ja Petroskoihin johtaville teille. Neuvostoliittolaisessa sotilasjargonissa kyse oli nimenomaan Viipuri-Petroskoi rintaman offensiivista, tai Karjalan rintaman Viipuri-Petroskoi offensiivista. Eli iskettiin sinne, missä suomalaisten asemat olivat kaikkein vahvimpia, jotta päästiin nopeasti tieverkkoon kiinni. Taustalla tässä oli myöskin se, että Neuvostoliitto oli keskittänyt alueelle merkittäviä määriä panssarijoukkoja, ja kuten jokainen sotahistoria tunteva tietää, niin kehityksestä huolimatta nämä panssarivoimat olivat kuitenkin verrattain riippuvaisia tieverkostosta, kun sitten yhdistetään siihen vaunujen liikkuvuuteen se, että vaunuille piti toimittaa ampumatarvikkeita ja polttoaineita, niin käytännössä sitten nämä tielinjat vesistöjen rajaamilla alueilla, maastossa, jossa oli suuria ja laajoja metsäalueita, niin määrittivät kuitenkin ne helpommat etenemisreitit. Niinpä Neuvostoliitto iski ja läpäisi Suomen puolustusasemat niiden vahvimmassa kohdassa, tavoitellen sitten Petroskoihin ja Viipuriin vieviä teitä. Huomioarvoissa on kuitenkin se, että kuinka tämä Suomen ensimmäinen puolustuslinja, pääpuolustusasema oli syntynyt. Se oli itse asiassa syntynyt aika lailla sillä tavalla, että kun suomalaiset olivat edenneet Karjalan kannaksella kohti itänaapurin alueita ja Leningradia eli Pietarin kaupunkia, niin siinä vaiheessa kun suomalaiset olivat yhä lähemmäksi ja lähemmäksi Leningradia edenneet, vihollisen vastarinta oli tiivistynyt, eteneminen oli muuttunut vaikeammaksi ja vaikeammaksi, ja oikeastaan se ensimmäinen puolustuslinja, mikä rakentui, niin oli osittain sellaisissa asemissa, että suomalaiset olivat päässeet siihen etenemään ja homma oli sitten hyytynyt syystä tai toisesta. Ja toisaalta sitten ensimmäinen puolustuslinja oli asemissa, missä oltiin sitten päätetty pysäyttää eteneminen. Suomihan oli tehnyt osin poliittisista syistä sen päätöksen, että Leningradin kaupungin kimppuun ei hyökätty, vaan edettiin itselle edullisiin puolustusasemiin. Mutta tämän pääpuolustuslinjan haavoittuvuus oli tietysti tiedossa sitten alusta alkaen, ja niinpä verrattain varhain jo alettiin sitten rakentamaan niin sanottua VT-linjaa, eli Vammelsuu-Taipaleen linjaa, jonka tässä nyt sinisellä sitten kynällä suurin piirtein korostan tässä neuvostoliittolaisessa kartassa. Tämän puolustuslinjan osalta annettiin rakennusmääräys jo sitten 6. päivä marraskuuta 1941, eli siinä vaiheessa, kun sitten tämä hyökkäysvaihe Karjalan kannaksella oli loppunut, niin ryhdyttiin sitten linnoittamaan puolustusasemia. Ja tämä VT-linja oli sellainen, että se rakennettiin tämän pääpuolustuslinjan taakse. Tiedettiin, että pääpuolustuslinja oli siinä aivan vihollisen nenän alla. Haastehan siellä oli se, että siinä oli heti vastassa nämä venäläisten asemat ja käytännössä pääpuolustuslinjalla linnoitustöitä piti tehdä yöllä, koska oltiin aivan siinä vihollisen nenän alla. Ja toisaalta sitten, kun siinä lähellä vihollisen rintama-alueita oltiin, niin pääpuolustuslinja oli alun alkaen vihollisen tykistön ulottuvilla. Niinpä tämä VT-linja sitten rakennettiin taaemmaksi, ja se osaltaan noudatteli sitten tällaisia maantieteellisesti helposti puolustettavia asemia, mutta se myöskin rakennettiin siinä mielessä, että tämä on tavallaan sitten se järeämpi puolustusasema, mitä voidaan pitää sitten, jos käy sillä tavalla, että pääpuolustuslinja murtuu. Ja se tosiaan ulottui sitten Suomenlahdelta sitten Laatokan rannoille saakka ja oli verrattain vahva puolustuslinja. Tosin siinä oli sitten käynyt sitten sillä tavalla, että itse asiassa kun sitä puolustuslinjaa ryhdyttiin rakentamaan, niin
pääpainotus rakennustöissä oli siinä 42-43 jatkosodan hyökkäysvaiheen jälkeen, ja sitten se rakennustyöt sitten hyytyivät, ja ei se ollut millään tavalla itse asiassa mikään valmis puolustuslinja. Suunnitelmat oli kyllä tehty, tiedossa oli mitä olisi pitänyt pystyä tekemään, mutta sitä ei oltu itse asiassa 44 kesään mennessä saatu sitten valmiiksi. Mutta kuitenkin VT-linja oli sitten se ensimmäinen puolustuslinja, joka oli pystytty rakentamaan turvassa vihollisen tykistöltä, ainakin suurin piirtein. Suomalaisten pääpuolustuslinja oli käytännössä romahtanut siihen ensimmäiseen laajaan hyökkäykseen, ei siksi, että kaikki joukot olisi tuhottu, vaan sen takia, että massiivinen tulivalmistelu katkoi yhteydet, aiheutti pakokauhua ja paniikkia ja pirstoi sellaisen koordinoidun puolustuksen mahdollisuudet. VT-linja oli se, missä esikunta sitten toivoi, että venäläisten suurhyökkäys voitaisiin pysäyttää, kun se tajutti, että nyt sieltä se punajyrä vyöryy päälle, niin joukoille sitten annettiin määräys vetäytyä VT-linjalle, ja tämä vetäytyminen sitten tapahtuu vaihtelevassa järjestyksessä. Kuitenkin tilanne oli siinä vaiheessa sellainen, että kun tämä hyökkäys tuli, niin itse asiassa tämä Suomen yllätetyksi tuleminen näkyy myöskin tämän VT-linjan puolustuksessa. Nimittäin siellä oli ainoastaan 3. divisioona 30 kilometrin levyistä rintama-aluetta puolustamassa, plus sitten niitä joukkoja, mitä sieltä sitten oli etulinjasta oikein pelastunut. Tosin niiden taistelukyky oli jo kauniisti sanottuna kyseenalainen. Ja kun sieltä se punajyrä vyöryi päälle, niin uusi massiivinen tulivalmistelu käynnistyi. Jääkäriprikaati suoritti sitten vastahyökkäyksiä, mutta 14. päivä, vain siis 4 päivää etulinjan murtumisen jälkeen, sitten vihollinen saavutti läpimurron Kuuterselässä, ja se oli itse asiassa ensimmäinen hyökkäys, missä neuvostoliittolaiset pääsivät puolustuslinjojen läpi. Jääkäriprikaati teki sitten sankarillisia vastahyökkäyksiä, mutta käytännössä vihollisen tykistövoima oli murhaava. Jääkäriprikaatia tukemassa ei ollut mitään lisäjoukkoja, mitkä olisivat mahdollistaneet sitten etenemisen ja takaisin valloitettujen alueiden pitämisen. Venäläiset työnsivät lisää ja lisää joukkoja peliin, ja 14. päivä kesäkuuta myöskin VT-linja murtuu, ja tällaisten linnoitusketjujen perusongelmahan on se, että kun sellainen murtuu yhdestä kohtaa, niin hyvin helposti käy niin, että muidenkin asemien pitäminen käy vaikeaksi. Venäläisten läpimurtoa sitten seurasi panssarijoukkoja ja jalkaväen vyöry, ja tämä sitten tarkoitti sitä, että hyvin nopeasti myöskin VT-linjan hallussa pitäminen kävi vaikeaksi. Oli vetäydyttävä edelleen. Suomi oli menettänyt pääpuolustuslinja ja VT-linja 9-14. päivä käydyissä taisteluissa. Tilanne oli äärimmäisen vaikea, koska tämän jälkeen enää jäljellä oli vain Karjalan-kannaksen 3. puolustuslinja, eli niin sanottu VKT-linja, eli Viipurin, Kuparsaaren, Taipaleen linja, jonka taas tähän karttaan suurin piirtein tässä nyt tihrustelen tällä merkkaajalla. Mutta mikä tämä VKT-linja oli, niin tämä oli 3. ja viimeinen puolustusasema Karjalan-kannaksella, mutta se oli itse asiassa hyvin vaillinainen. VT-linja oli ollut verrattain vahvasti linnoitettu, etulinja oli ollut haavoittuva, mutta tämä VKT-linja viimeisenä oli itse asiassa erittäin keskeneräinen. Viipurin aluetta oltiin linnoitettu, kaupungin ympärillä oli oma puolustusrinkinsä ja se muodosti oman kokonaisuutensa, mutta tämä VKT-linja nojasi ennen kaikkea maantieteen antamiin hyviin puolustusasemiin, jotka perustuivat järviin ja jokiin, mitä Karjalan kannaksen
pohjoisosassa oli. Mitä itse linnoitustöihin tulee, niin ne olivat kauniisti sanottuna puutteelliset. Nimittäin VKT-linjan linnoitustyöt olivat käynnistyneet vasta alkuvuonna 1944. Siinä vaiheessa, kun ymmärrettiin, että tilanne Karjalan kannaksella on erittäin haavoittuva ja tilanne on sellainen, että jos Neuvostoliiton suurhyökkäys tulee, niin tarvitaan sellaista syvyyttä, jolla voidaan kuluttaa vihollisen voimia. Kun 2 ensimmäistä puolustuslinjaa oli murrettu, niin tilanne oli sellainen, että nyt vihollinen oli etenemässä Karjalan kannaksen pohjoisosia kohti, ja mikäli puolustus siellä sitten pettäisi, niin tie Etelä-Suomeen oli itse asiassa sen jälkeen auki, jos tämä VKT-linja pettäisi. No, suomalaiset sitten vetäytyivät kohti VKT-linjaa, mutta tässä vaiheessa alkuvaiheen kaoottinen vetäytyminen ja suoranainen paniikki oli kuitenkin muuttunut sellaiseksi, että pystyttiin jo taistelemaan vetäytyen. Suomalaiset pystyivät myös paikallisesti tekemään taktisen tason vastahyökkäyksiä, joilla voitiin sitten neuvostoliittolaisten etenemistä hidastaa. Ja toisaalta sitten tilanne oli myöskin sellainen, että neuvostojoukot, vaikka heillä oli puolella aivan valtava materiaalinen ja mies ylivoima, niin tilanne oli sellainen, että joukot olivat kuitenkin väsyneet ja kärsineet myöskin raskaita tappioita. Ja kun suomalaiset sitten vetäytyivät VKT-linjalle, niin samalla sitten tehtiin raskas päätös siitä, että 4 divisioonaa ja 1 prikaati Itä-Karjalasta siirrettäisiin Kannakselle. Tämä tarkoitti sitä, että pohjoisempana, jossa myöskin oltiin taisteltu, mutta jossa mitään yhtä massiivista suurhyökkäystä ei ollut kuitenkaan tapahtunut, niin suomalaiset ryhtyivät sitten vetäytymään Itä-Karjalan alueelta käytännössä taistelutta. Ja tämä Karjalan kannaksella sitten alun jopa romahdusmainen rintamaan pettäminen, kun sitä seurasi sitten viivytystaistelut, niin yhdessä tämän Itä-Karjalan joukkojen siirron kanssa mahdollisti sitten sen, että VKT-linjaa ryhdyttiin sitten vahvistamaan. Ja Puna-armeijalla puolestaan oli vaikeuksia ylläpitää sitten hyökkäyksen liikettä ja momenttia, mitä pidemmälle sitten suomalaisten alueella edettiin. VKT-linjaa lähestyessä sitten niin tämä myöskin etenemistä haittasi se, että kuten tästä kartalla näemme, niin vesistöjä on paljon ja samalla myöskin tieverkosto oli suomalaisen puolustuksen kannalta siinä mielessä edullista, että reittejä Karjalan kannaksen läpi ei kovin monta ollut ja myöskin maasto oli verrattain metsäistä, niin panssarivaunuja ei pystytty yhtä tehokkaasti käyttämään kuin mitä hyökkäyksen alussa oli käytetty. Ja tilanne oli kuitenkin suomalaisten näkökulmasta vaikea. Neuvostoliittolaiset etenivät sitten kohti Viipuria, joka oli monella tavalla molemmille sodan osapuolille symbolisesti tärkeä kaupunki, vaikkakaan suurta sotilaallista merkitystä sillä ei sinänsä ollut. Viipurin taistelu käytiin kesäkuun 20. päivä 1944. Kyseessä oli perääntyvän Suomen armeijan taisteluista sellainen, mitä ei oikeastaan voida pitää minä erityisenä kunnian kohokohtana. Viipurin valloittaminen oli myöskin venäläisille hyvin tärkeä operaatio. Siinä oli oikeastaan kyse siitä, että Kannaksen suurhyökkäyksen ensimmäinen päävaihe saatiin Viipurin valloituksen myötä sitten päätepisteeseen. Mitä tähän Viipurin taisteluun tulee, niin huomioarvoissa on se, että kaupunki menetettiin erittäin lyhyiden taisteluiden jälkeen. Käytännössä siinä vaiheessa, kun neuvostoliittolaisten päähyökkäys alkoi, niin suomalaiset oli jo ajettu pois kaupungeista tunteja myöhemmin. Voidaan hiukan kärjistäen sanoa, että suomalaiset menettivät Viipurin
lähes ilman taistelua. Huomionarvoista Viipurin valloituksessa on myöskin se, että kyseessä oli toisessa maailmansodassa ainoa kaupunki, jonka Suomi menetti taisteluiden seurauksena. Kaupungin valloittaminen oli myöskin merkittävä propagandistinen saavutus Neuvostoliitolle ja toisaalta sitten se lähetti voimakkaita shokkiaaltoja sitten Suomen muille alueille, koska jälleen kerran Suomen armeija joutuu vetäytymään Puna-armeijan tieltä. Ennen kuin mennään Viipurin taisteluihin kesällä 1944 sen syvemmin, niin rupatellaanpa hetki siitä, että miksi Viipuri oli niin tärkeä kaupunki. Kyseessähän oli Suomen alueelle perustetusta kaupungeista yksi kaikkein vanhimmista. Se oli perustettu keskiajalla vuonna 1403 ja alusta alkaen kaupunki sijaitsi idän ja lännen välisellä alueella. Se sijaitsi myöskin hyvällä maatalousalueella ja oli myöskin tärkeällä kulkureitillä. Karjalan kannaksen kauttahan kulkivat idän ja lännen väliset yhteydet. Ja kun Ruotsi ja Venäjä ottivat yhteen, niin Viipuri usein kytkeytyy siihen näihin kamppailuihin. Esimerkiksi 1710 venäläiset valloittivat Viipurin kaupungin. Ja sen lisäksi, että se oli strategisesti hyvällä sijainnilla ollut kaupunki, niin sillä oli tällaista symbolista merkitystä, koska se oli tässä ikään kuin rajapinnassa hyvin kirjaimellisesti ja konkreettisestikin idän ja lännen välillä, Ruotsin ja Venäjän välillä, Suomen ja Venäjän välillä. Ja toisaalta sitten suomalaisillekin kyse oli hyvin tärkeästä kaupungista. Se oli vanha, hyvällä sijainnilla ollut kauppakaupunki, niin se oli lähtenyt kasvamaan verrattain varhaisessa vaiheessa. Ja kun katsotaan tilannetta toisen maailmansodan alla, niin vuonna 1939 ennen talvisotaa, niin Viipuri oli ollut selkeästi Suomen toiseksi suurin kaupunki ja itäisen Suomen tärkein kaupunki. Se oli myöskin maantie- ja rautatieliikenteen tällainen tärkeä solmukohta ja alueella sitten tärkein kaupankäynnin ja teollisuuden kaupunki myöskin tuossakin vaiheessa. Ja sotilaallisista syistä sitten Viipurissa oli myöskin suuri varuskunta. Itse asiassa ennen toista maailmansotaa osan ajasta tämä Viipurin varuskunta oli itse asiassa Suomen suurin varuskunta ja myöskin monella muullakin tavalla se oli tällainen ikään kuin alueellinen pääkaupunki. Talvisodan pommituksissa Viipuri vaurioitui, mutta huomioarvoissa on se, että talvisodassahan Suomi ei menettänyt ainuttakaan kaupunkia taistellen ja Viipuri sitten luovutettiin rauhaehtojen myötä itänaapurille. Ja sitten kun suomalaiset 41 sitten lähtivät puolestaan hyökkäämään, niin näissä taisteluissa sitten kaupunki valloitettiin. Se kärsi tuhoja niin talvi- kuin jatkosodankin taisteluissa, mutta oli edelleenkin tärkeä kaupunki. Tässä on kuva elokuulta 1941. Suomalaiset ovat hetkeä aikaisemmin palauttaneet taas Viipurin Suomen yhteyteen ja sitä luonnollisestikin juhlistettiin. Samalla tavalla kun venäläisten onnistui sitten kun noin 3 vuotta myöhemmin valloittaa Viipuri takaisin, niin se oli hyvin merkittävää propagandistisesti ja lähetti tosiaan shokkiaaltoja läpi Suomen. Taistelu Viipurista ei tosiaan ollut sellainen kamppailu kuin mitä suomalainen sodanjohto oli suunnitellut. Kun kaupunki menetettiin vain tunneissa, niin se yllätti Mannerheimia myöten, että kuinka näin oli saattanut tapahtua. Käytännössä kyse oli tällaista sotilaallisesta skandaalista tai jopa katastrofista. Kannaksen suurhyökkäys oli käynnistynyt 9. päivä kesäkuuta. Silloin neuvostoliittolaiset aloittivat massiivisen tulivalmistelun. Noin 10 000 tykistöasetta oli keskitetty suomalaisia vastaan.
tämä on aivan järkyttävä määrä, jos vertailukohdaksi otetaan hiukan myöhemmin käynnistynyt operaatio Bagration, eli suurhyökkäys Natsi-Saksaa vastaan, niin Jäämereltä Mustalle merelle olevalla alueella oli Neuvostoliitolla käytössään noin 40 000 tykistöasetta, Suomea vastaan pienellä alueella hiukan yli 10 000. Tämä hyökkäys käynnistyi tosiaan 9. päivä massiivisella tulivalmistelulla ja varsinainen maahyökkäys sitten laajassa mittakaavassa seuraavana päivänä. Ja Puna-armeijan jyrä oli armoton ja venäläiset olivat edenneet vääjäämättömästi aika lailla niin yhtäjaksoisesti sellaista 10-20 kilometrin päivävauhtia. Siellä, missä suomalaiset olivat saaneet aikaiseksi hetkellisen pysähdyksen, niin jos ei ensimmäinen, niin sitä seuraava hyökkäys yleensä sitten sai Puna-armeijan hyökkäyksen taas liikkeelle. Ja tilanne muuttui hyvin nopeasti uhkaavaksi myös Viipurin kaupungin suunnalla. 18.–19. päivä kesäkuuta Viipuriin sitten siirrettiin 20. prikaati, noin 5000 sotilaan vahvuinen yksikkö, jonka tehtäväksi tuli sitten aloittaa puolustuksen valmistelut. Kaupungin linnoitustyötä oltiin tehty, mutta yksi näistä seikoista, minkä takia hiukan tätä Viipurin menetystä ihmetellään ja pidetään sellaisena hyvin vakavanakin virheenä ja kaikenlaisia teorioita siitä on esitetty, on se, että Suomen valmistautuminen tähän suurhyökkäykseen, se oli monelta osin itse asiassa aika leväperäistä. Ja tämä Viipurin tilanne on sitten tästä sellainen hyvä esimerkki, että vaikka Viipuri muodosti tärkeän osan Suomen puolustusketjua, niin kaupungin linnoitustyöt olivat alkaneet vasta helmikuussa. Ja ne jatkuivat sitten aina sinne 17. päivään saakka ja luonnollisesti myöskin kaupungin siirretyt joukot niitä vähän jatkoivat. Eli Viipuria oltiin linnoitettu ainoastaan noin 4 kuukauden ajan siinä vaiheessa, kun vihollinen tuli. Toki huomioarvoisa tässä on tietysti se, että jos ajatellaan sitä kaupungin linnoittamista, niin jälkiviisastihan on helppo ajatella sitä, että okei, miten tämä Suomi mokasi, että miksi näitä puolustuslinjoja ei ryhdytty rakentamaan 42-43, kun oltiin siellä asemasotavaiheessa, mutta tämähän olisi ollut propagandistisesti vähän sellainen ongelmallinen juttu, että ollaan edetty sinne Leningradin eli Pietarin kaupungin porteille saakka ja kaivaudutaan jo asemiin sitten kaukana selustassa, mikä sitten lähettää sen signaali, että valmistaudutaan sitten siihen vihollisen läpimurtoon. Eli tavallaan voisi sanoa, että se niin kuin pelasi sitten tällainen toiminta sitten sitä vastaan, että kun sitten itänaapuri sai hyökkäysvaiheen päälle, niin oltiin sitten ikään kuin housut kintuissa, vaikka tiedossa oli ollut, että jossain vaiheessa sieltä varmastikin tullaan yrittämään. Mutta tosiaan Viipurin linnoitustyöt olivat käynnistyneet vasta helmikuussa ja monelta osin oltiin kaukana siitä, mitä olisi voinut pitää toivottavana tilanteena. Selvää oli kuitenkin se, että suomalaiset valmistautuivat puolustamaan kaupunkia todenteolla ja vihollinen oli tarkoitus pysäyttää siellä. Kaupunki oli tyhjennetty siviiliväestöstä aika lailla kokonaan siinä vaiheessa, kun venäläiset sinne hyökkäsivät. Tämä Karjalan kannaksen alueiden tyhjentäminen, niin sehän oli sellainen osittain hyvin hallittu ja sujuva operaatio, osittain sellainen, mitä voisi kutsua nimityksellä hallittu paniikki. Mutta kun 20. päivä sitten Puna-armeijan joukot saapuivat kaupungin laitamille, niin kaupunki oli olennaiselta osin tyhjennetty siviiliväestöstä. Siis se oli tyhjennetty lukuun ottamatta sellaista sakkia, jotka syystä tai toisesta aktiivisesti eivät halunneet lähteä sieltä. Valmistelevat hyökkäykset alkoivat sitten hyvin nopeasti aamuyöllä 20. päivä ja seuraavien tuntien aikana sitten kaupungin laitamilla taisteltiin, mutta varsinainen päähyökkäys sitten käynnistyi kello 13 ja käytännössä ensimmäinen hyökkäys, jossa Neuvostoliitto heitti päävoimansa peliin, johti sitten Suomen puolustuksen romahdukseen. Tämä on tämä Viipurin taistelu pähkinänkuoressa, mutta vilkaistaanpa seuraavaksi sitten vähän näitä yksityiskohtia, kuinka tämä homma oikein kulki.
Suomalaisten puolustus romahti niin nopeasti, että kaupungin mukana itse asiassa menetettiin sellaista kalustoa, joka olisi voitu helpostikin korjata ja myöskin muuta taisteluvälinen materiaalia. Katsotaanpa siis, miten näin pääsi oikein tapahtumaan. Vaikka kaupungin puolustusta oltiin alettu valmistelemaan jo helmikuussa, niin tilanne, jossa Viipuria piti sitten konkreettisesti ryhtyä puolustamaan lähestyviä venäläisjoukkoja vastaan, niin se oli kauniisti sanottuna surkea. Kaupunkiin oltiin lähetetty 20. prikaati, joka oltiin perustettu entisen jalkaväkirykmentti 22. pohjalle. Sitä komensi kuvassa oleva jääkäriupseeri Armas Kemppi, joka sai tehtävän, jonka toteuttaminen oli monelta osin näin jälkiviisaasti sanottuna, jos ei mahdotonta, niin ainakin äärimmäisen haastavaa. Nimittäin tämä 20. prikaati oli saapunut kaupunkiin 2 edellisen päivän aikana, 18. ja 19. päivä, eli heillä ei ollut juurikaan aikaa kaivautua asemiin, ja tämä näkyi esimerkiksi siinä, että viestiyhteyksiä ei ehditty kunnolla rakentaa ennen kuin ensimmäinen taistelukosketus oli jo saatu. Puna-armeijan eteneminen Suomen puolustuslinjojen läpi, niin sehän oli yllättänyt suomalaiset, miten nopeasti se tapahtui, ja toistuvasti tässä perääntymisvaiheessa suomalaiset joutuivat sellaiseen tilanteeseen, että puolustuslinja pettää, suomalaiset vetäytyvät uusiin asemiin, ja ennen kuin siellä ollaan valmiina, niin venäläiset ovat jo niskassa kiinni. Sen lisäksi, että paikalle oltiin tultu myöhään ja aikaa ei ollut linnoittautua enemmän eikä rakentaa viestiyhteyksiä valmiiksi, niin tämä prikaati oli verrattain huonosti varusteltu. Ampumatarvikkeita oli niukasti, panssarintorjunta-aseita oli tilanteeseen nähden vähän ja ne olivat osaltansa vanhentuneita. Panssarikalustoa kaupungissa toki oli rynnäkkötykkien muodossa ja vaunujakin, mutta niitä oli aivan liian vähän käytettävissä. Ja toisaalta sitten joukko-osastoa ei oltu koulutettu asutuskeskustaisteluun. Monet sanovat, että kun sotilaat taistelevat erilaisissa ympäristöissä, niin tällainen asutuskeskustaistelu olisi kaikkein vaikeinta ja vaarallisinta. Ehkä näin on, ehkä ei, mutta joka tapauksessa tilanne oli se, että asutuskeskustaistelu on aivan omanlaista sodankäyntiensä, ja tämä jo lähteessä hankalassa tilanteessa ollut 20. prikaati, sitä ei oltu tällaisiin tehtäviin koulutettu. Taistelupäivän aamuna nimellinen vahvuus oli 5133, ja näitä suomalaisia joukkoja vastaan olivat venäläiset keskittäneet vähintään sellaiset reilu 30 000 sotilasta, mutta mitä todennäköisemmin lukema oli noin 40 000. Siinä oli myöskin mukana 2 panssariprikaatia, sen ja myöskin muilla osastoilla oli panssarikalustoa. Tämä oli se tilanne, jossa Armas Kemppi joutuu johtamaan sitten taistelua. Joukot olivat hetkeä aikaisemmin saapuneet kaupunkiin, viestiyhteyksien rakentaminen oli kesken, ampumatarvikkeista oli pulaa, erityisen vakavaa tämä oli tykistö- ja ilmatorjunnan osalta, ja vihollinen alkoi painaa päälle, kun vielä oltiin aivan vaiheessa. Aamu varhaisella 20. päivä kesäkuuta 1944 neuvostoliittolaiset aloittivat jo tunnustelevat hyökkäykset yön pimeyden ja sumun turvin. Neuvostoliittolaiset pääsivät paikoin lähelle ja käytiin ensimmäisiä taisteluita. Suomalaiset joutuivat taistelukosketukseen alle vuorokaudessa siitä, kun olivat itse saapuneet kaupunkiin. Ilmatorjunta neuvostoliittolaisten hyökkäystä, kun tuki vääjäämätön pommitus, niin ilmatorjunta käytännössä sitä ei juurikaan ollut. Kuitenkin näissä tilanteissa Kemppi päätti, että
nyt taisteltaisiin loppuun saakka, vaikka tykistön ampumatarvikkeesta oli pulaa, vaikka ilmatorjunta oli käytännössä mitätöntä ja joukkojen lähtötilanne haastava, niin Viipurista taisteltaisiin toden teolla. Tämä ajatus ja käsky ei kuitenkaan realisoitunut lopulta toiminnaksi. Aamuyöllä käynnistyvät siis tunnusteluhyökkäykset ja kello 1 tietämissä sitten varsinainen päähyökkäys. Venäläisten etenemistä tuettiin ilmaiskuilla ja ennen kaikkea raskaalla tykistötuleella. Ja tällä tykistön käytöllä oli yksi suomalaisten kannalta hyvin ongelmallinen seuraus. Nimittäin kun viestiyhteyksien rakentaminen oli joka tapauksessa jo kesken ja vaiheessa vielä taisteluiden alkaessa, niin vihollisen raskas tykistö tuli itse asiassa sitten katkoon näitä viestiyhteyksiä komentopaikalta. Kemppi joutui tekemään monia päätöksiä ja johtamaan tilannetta, jossa hänellä ei ollut tarkkaa käsitystä, mitä verrattain lähialueella tapahtui. Venäläisten hyökkäys käynnistyi kello 1 tietämissä, mutta kun taistelut sitten alkoivat Viipurin kaupungin laitamilla, niin käytännössä hyvin nopeasti suomalaisten puolustus alkoi romahtamaan, nimittäin kun yksiköiden välillä ja yksiköiltä ei viestiliikennettä saatu, niin paikallisessa tilanteessa sitten ratkaisuja tehtiin ja paniikki alkoi tarttumaan. Vihollisen tulenkäyttö oli myöskin hyvin massiivista ja panssariylivoima aivan totaalinen. Suomalaiset eivät siis aivan puolustuskyvyttömiä, mikä panssariaseisiin tuli, ollut, mutta esimerkiksi kun toisen pataljoonan 6. komppania, joka oli ryhmitetty alueelle, jossa odotettiin vihollisen hyökkäyksen painopistealuetta, niin näillä oli puolustuksen alkuvaiheessa käytössä 4 tai 5 rynnäkkötykkiä, jotka olivat aivan ajantasaisia moderneja tykkejä, jotka kykenivät pistämään vastustajan vaunuille kampoihin, mutta muutama hetkeä myöhemmin sitten johtuen vihollisen massiivista tuliylivoimasta, niin näistä vain yksi oli toimintakykyisenä. Venäläisiä tankkeja ja panssarivaunuja vyöryi kaupunkia kohti. Neuvostoliitto oli lähettänyt tähän operaatioon 2 panssariprikaatia ja panssarivaunuja oli myöskin muilla. Ja näiden panssariprikaatien kalustossa oli sitten myöskin raskaita panssarivaunuja ja sitten suomalaisissa, mitä ilmeisimmin hiukan ihmetystä herättäneitä Churchill-vaunuja, jotka olivat myös totuttuun nähden vahvemmin panssaroituja. Ja tämä tilanne sitten johti tosiaan nopeasti siihen, että suomalaisten vastarinta alkoi murtua tai suorastaan romahtaa, kun ei saatu viestiyhteyksiä toimimaan, ei saatu tietoa mikä on tilanne. Paikoin ryhdyttiin vetäytymään hallitusti parempiin asemiin, mutta tämä vetäytyminen tulkittiin sitten yleisemmäksi vetäytymiseksi ja muutkin joukot lähtivät sitten irtautumaan. Ja samalla kun sitten taistelun johto käytännössä tarkoitti sitä, että suurelta osin oltiin taistelun lähettien varassa tai upseerien piti mennä itse paikalle, niin tämä sitten johti siihen, että kun näitä komentopaikkoja jouduttiin sitten siirtämään, niin tämäkin aiheutti sitten hämmennystä ja kaaosta. Ja kun esimerkiksi tämä mainittu toinen pataljoona, niin kun tämä komentopaikka piti siirtää sen takia, että vihollisen tuli alkoi siihen yltää, niin on arvioitu sitä, että tämä komentopaikan siirto saattoi osaltaan johtaa sitten siihen, että tämä toinen pataljoona ylipäätään alkaa ottamaan irti, kun ajatellaan, että siellä nyt se komentopaikka siirtyy, niin nyt tässä ollaan niin kuin laveammin vetäytymässä. Viestiyhteyksien katkeaminen sitten tosiaan pakotti reagoimaan sitten siihen aina paikallisella tasolla, jolloin tämmöinen koordinoitu vastarinta romahti. Käytännössä siis me puhumme aikajänteestä, joka on sellainen hiukan yli
tunnin mittainen ajanjakso alkaen siitä hyökkäyksen käynnistymisestä kello 1 aikaan ja siitä sitten kello 2 tietämille, kun siinä vaiheessa sitten tämä suomalaisten tärkein puolustusalue romahtaa, joukot vetäytyvät, ehkä uskovat saaneensa perääntymiskäskyn, ehkä paniikissa, ehkä sekä ja että, mutta lopputulema on se, että kello 2 aikaan suomalaisten puolustusrintama on murtunut sen tärkeimmältä paikalta, eikä komentopaikalla tiedetä tarkalleen ottaen, että mitä oikein ihmettä tapahtuu. Kello 2 aikaan käynnistyy sitten ensimmäinen suomalaisten vastahyökkäys, mutta se kuivui alkuunsa. Nimittäin käytettävissä ei ollut tykistöä ja mekanisoituja joukkoja vastaan hyökkääminen, vihollista vastaan hyökkääminen, jolla puolestaan oli tykistöä, oli aivan toivoton operaatio. Kun se vastahyökkäyksen alku sitten hyytyi, ja tosin sillä saavutettiin se, että venäläisten eteneminen pystyttiin hetkeksi pysäyttämään, niin lopputulema oli se, että mitään asemien takaisinvaltausta ei kyetty toteuttamaan, vihollisen eteneminen hetkeksi saatiin pysähtymään ja sitten jyrä jatkoi. Suomalaisten tilanne, jossa tykistöä ei ollut, tai itse asiassa Viipurin lähettyvillä kyllä tykistöä oli, mutta sillä ei ampumatarvikkeita riittänyt tällaiseen, niin tämä oli aivan niin kuin mahdoton paikka. Siellä, missä suomalaiset kykenivät systemaattiseen vastarintaan, yksittäiset joukkueet taistelivat, saattoivat taistella hyvinkin urhoollisesti, niin vihollisen ylivoima, niin määrällinen kuin tulivoiman osalta, oli niin massiivinen, että nämä olivat käytännössä sellaisia ikään kuin turhia uhreja. Vastahyökkäyksiä valmisteltiin ja suunniteltiin, mutta käytännössä niihin ryhmittäytyminenkin muuttui mahdottomaksi, koska vihollinen eteni kerta kaikkiaan niin nopeasti. Nyt ei pystytty edes sen, että olisi puolustusasemia kyetty vahvistamaan, niin ei pystytty myöskään hyökkäämään. Kello 4 tietämillä tai viimeistään vähän sen jälkeen taistelut olivat jo edenneet sitten prikaatin komentopaikan lähialueelle ja mitä ilmeisemmin Kemppi myöskin olisi halunnut itse johtaa vastahyökkäystä, mutta lopputulos on se, että prikaatin komentaja sieltä komentopaikaltaan syystä tai toisesta tavalla tai toisella käytännössä raahataan pois. Mitään kykyä tehdä vastahyökkäyksiä joukoilla ei enää ole. Viestiyhteydet ovat poikki. Voisi sanoa, että yksittäiset osastot sieltä, mikä parhaitenkin kykenevät, vetäytyvät ja pakenevat, mutta lopputulema on se, että Viipurin puolustus romahtaa. Kello 4 mennessä sellaista laajaa, systemaattista ja johdettua vastarintaa ei enää kaupunkialueella tehdä. Yksi joukkue, jonka johtajaksi tiedetään Vänrikki Heikki Eränen, se jäi Mottiin kirjastoon ja taisteli siellä sitten, kunnes ainoana vaihtoehtona selviytymisen kannalta oli antautuminen. 20. prikaati pakeni sitten tämän Linnansillan ylitse hajanaisina ryhminä. Se ei ollut mikään tämmöinen järjestäytyneen armeijan vetäytyminen, vaan pakeneminen niin, että kuka nyt parhainkin suinkin vain pystyy parhaiten pakenemaan. Linnan tornissa liehui vielä kello 4 jälkeen Suomen lippu, mutta sieltä sitten Vänrikki Elis Mäkinen sai pelastettua lipun aivan viime hetkillä, käytännössä vihollisen ollessa jo siinä linnoituksen lähialueella, ja säästyttiin nyt sentään siltä, että Puna-armeijan sotilaat olisivat Suomen lipun sieltä nostaneet ja omansa siihen sitten tilalle. Suomen puolustussuunnitelmissa ei todellakaan oltu varauduttu siihen, että Viipuri menetettäisiin tällä tavalla. Yksiselitteinen tavoite oli se, että Viipuri oli keskeinen osa puolustuslinjaa ja siellä taisteltaisiin. 5000 sotilaan prikaatilta olisi voinut odottaa sitä, että vihollinen kyllä pysäytetään ja ainakaan jos Viipurista joudutaan luopumaan, niin se ei tällä tavalla romahtamalla tapahdu. Tähän kytkeytyy se, että
Viipurin naisten sairaalalle. Sinne oltiin perustettu joukkosidontapaikka, joka toimi aivan normaalisti siinä sitten. Sairaalan rakennus tarjosi modernit hyvät tilat tällaisen toimintaan, mutta kun vihollisen eteneminen sitten yhtäkkiä alkaakin niin nopeasti, niin ollaan tilanteessa, että pitäisi saada sairaala evakuoitua, sairaala, jossa on paljon henkilökuntaa ja haavoittuneita. Tämä Viipurin naisten sairaalan joukkosidontapaikan tapahtuma, se on yksi näistä jatkosodan loppusuoran tragedioista ja verilöylyistä, joissa venäläiset joukot eivät ole toimineet sodankäynnin tapojen ja lakien mukaisella tavalla. Kun oli käynyt selväksi, että suomalaiset eivät pysty pysäyttämään puna-armeijan etenemistä, pataljonan komentaja oli antanut käskyn perääntyä ja evakuoida sairaala. Ja tässä tilanteessa sitten sotilaslääkäri Otto Salonen ja lääkintävääpeli Eino Varjola olivat siinä, että mitä ihmettä nyt oikein niin tehdään. Siellä oli yli 30 sankarivainajaa, lähemmäs kymmenkunta tai noin kymmenkunta sotilasta, jotka olivat haavoittuneet niin, että eivät pystyneet omin jaloin kulkemaan, ja sitten lievemmin haavoittuneita sotilaita. Me tiedämme silminnäkijöiden kertomusten pohjalta sen, että vainajien evakuointia ja haavoittuneiden evakuointia yritettiin järjestää, mutta ajoneuvoja ei ollut saatavilla. Kun korporaali Paavo Salonen saapui sitten joukkosidonta paikalle, niin hän sai lääkintävääpeli Varjolalta määräyksen, että kävelykykyiset potilaat pitää sitten viedä Linnansillan kautta pois ja turvaan. Ja Varjola jäi sitten tämän lääkärin Salosen ja liikuntakyvyttömien potilaiden kanssa joukkosidonta paikalle. Heidän lääkärin etiikkansa ei antanut myöten sitä, että he olisivat hylänneet potilaat, jotka eivät kyenneet itse liikkumaan ja jotka tarvitsivat sitten jatkuvasti apua. Ja mitä siellä sitten tapahtui, niin nämä ihmiset kaikki katosivat ja huhuja liikkui siitä, että kuinka sitten heille olikaan käynyt. Mutta myöhemmin sitten saatiin myöskin silminnäkijä tietoa. Nimittäin siellä kävi sillä tavalla, että yksi tänne joukkosidontapaikalle saapuneista haavoittuneista oli sotamies Kalle Autio, ja hän oli jäänyt sitten vangiksi. Hän oli nimittäin ollut siellä joukkosidontapaikalla, kun venäläiset olivat sinne saapuneet, ja siinä ei ollut kahta sanaa sanottavana. Kun neuvoston joukot olivat sinne saapuneet, niin nämä olivat avanneet tuleen ja ampuneet kaikki sinne, mutta Aution onneksi hän sitten jäi siinä tappamatta, koska oli toisen, niin hänen päällensä kaatui yksi näistä henkilöistä, jotka olivat paikalla, ja tämä suojasi sitten häntä luodeelta. Autio jäi tosiaan sitten venäläisten vangiksi hiukan myöhemmässä vaiheessa ja selvisi sieltä sitten 45 elossa takaisin Suomeen, ja vuosikausia myöhemmin niin kertoi tästä. Itse asiassa tästä kuultiin sitten vasta pitkän ajan kuluttua, ja tätä ennen oli ollut vain huhuja liikenteessä, sillä ainoa tieto oli se, että Puna-armeija tämän joukkosidontapaikan valloitti ja sen jälkeen ei ketään löydetty. Sitten sairaala-alueelta myöskin etsittiin joukkohautaa, koska tästäkin liikkuu huhuja, mutta mitään sieltä ei sitten loppujen lopuksi kuitenkaan löytynyt. Mutta tämä tapahtuma oli sellainen, mikä nähtiin toistuvan muuallakin. Neuvostoliittolaisilla joukoilla ei ollut mitään mielenkiintoa ottaa kontolleen tällaisia hoitoa vaativia haavoittuneita. Käytännössä siis sellaiset vihollisen haavoittuneet, mitkä eivät pystyneet omin voimin kävelemään, niin venäläiset joko jättivät nämä kuolemaan tai sitten, kuten Viipurin naisten sairaala nähtiin, niin murhasivat sitten nämä. Kuunnellaan lopuksi hiukan erään silminnäkijän ja selviytyjän omia sanoja. Korporaali Viljo Myllyniemi kirjoitti omista kokemuksistaan Viipurissa vuonna 2004 Kirmon aseveljien lehteen seuraavalla tavalla.
Tultuani JSP:lle olivat tohtori Salonen ja lääkintävääpeli Varjola ulkona villapaitasillaan, ja tohtori oli erittäin hermostunut. Kysyin Varjolalta, miksi JSP:tä ei ole tyhjennetty. Sain vastaukseksi, että kaikki, jotka pystyivät kävelemään, koskien myös JSP-henkilökuntaa, ovat poistuneet täältä. Tohtori on tehnyt kaikkensa paaripotilaiden pois siirtämiseksi, mutta apua ei ole saatu edes prikaatin esikunnasta. Kysyin Varjolalta, kuinka monta potilasta sisällä on, sain vastaukseksi 7 potilasta. Heille tohtori on antanut rauhoittavan pistoksen ja he nukkuvat, eikä tohtori jätä potilaita enkä minäkään jätä tohtoria. Katsoessani JSP:n edustan suojaksi hiekkasäkeistä rakennetun varustuksen yli, näin noin 50 miehen suuruisen venäläisosaston etenevän kohti JSP:tä. Sanoin Varjolalle, että ne ovat ryssiä ja minua ei täällä tarvita, vaan minun on saamani käskyn mukaan pyrittävä kohti Linnansiltaa, mihin tohtori Salonen totesi olevan parempi, että paikalla ei ole aseistettuja miehiä. Ja tämä on viimeinen havainto sitten Viipurin naisten sairaalalle jääneistä joukkosidonta-paikan viimeisistä henkilökunnan jäsenistä ja haavoittuneista suomalaissotilaista. Kun suomalaiset olivat vetäytyneet, paenneet, selvinneet sillan yli, niin Viipuri oli nopeasti menetetty, mutta samalla myöskin kaupungin ulkopuolella Suomen vastarinta tiivistyi. Ohessa on tunnettu valokuva, jossa suomalaiset sotilaat tähyilevät Viipurinlahden yli sitten menetettyyn kaupunkiin. Punajyrä jyräsi, venäläiset etenivät edelleenkin vääjäämättä ja Viipurin menettäminen oli sekä shokki että suoranainen skandaali. Vaikutti sille, että vain ihme pelastaisi Suomen. Tässä on eräs kuvista, jotka on otettu Viipurin suomalaisvallan aivan viimeisinä hetkinä, ainoastaan 2 päivää ennen venäläisten suurhyökkäyksen käynnistymistä. Tuossa vaiheessa vielä kaupungin yllä liehuvat Suomen liput. Viipurin menetys oli shokki Suomelle ja suomalaisille, ja samalla ymmärrettiin, että selviytymistaistelu oli vasta Suomen näkökulmasta kunnolla käynnistymässä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa ja tuttuun tapaan tässä lopussa on sitten linkkejä videoihin, jotka tavalla tai toisella sitten tätä aihepiiriä vielä käsittelevät.